Maastanostoon 362,5 kiloa. Tehtynä on jo 357,5, joten mestaruus on jo hänen, mutta nyt haetaan hieman parannusta yhteistulokseen. 362,5. Ja menee, vaikka menee vähän hitaasti, ja nyt se viimeinen ojennus ja katsotaan. Menee läpi ja näin ollen saadaan yhteistulosta 1022,5 kiloa. Suomalainen voimajätti antoi kotiyleisölle kyllä todellista voimanostoa herkkoa vetämällä viimeisenkin raudan ylös saakka. Siinä oli juuri sopivat raudat hänelläkin. Eli saatiin tässäkin sarjassa suomalaismestari. Sanon tässäkin, vaikka mestaruuksia on mennyt enemmän kyllä Ukrainan ja Puolan suuntaan kuin Suomeen, mutta kyllä tämä on ollut Suomen nostajilta hyvä kisarupeama. Tämän sarjan ykkönen Jari Martikainen 1022,5 kiloa, Daniel Grabowski kakkonen 1010 kiloa ja kaksi muuta miestäkin yli 1000 kilon yhteistuloksen. Joten syytä onkin marssia sinne arvokkaasti palkintojen jakoon. Hopea pronssimies jo paikalla ja näin sinne tulee myöskin ylimmän sarjan kuninkuussarjan ykkönen Suomen Jari Martikainen. Avasaksan kisan Tero Hyttisen johtamat kisat alkoivat hienosti. Raija Jurko Euroopan mestaruudella ja kotikisat päättyivät Jari Martikaisen Euroopan mestaruuteen. Jari Martikainen, maailmanmestaruuden jälkeen Euroopan mestaruus. Miten kuvailisit tämän päivän kilpailu? No omasta mielestä lähti vähän synkästi, kun jäi se viimeinen kyykky ja penkki tulematta, mutta kovana vetäjänä siltä noustiin vielä mukaan taisteluun ja hoidettiin homma kotikisoissa. Se oli upeita katseltavaa. Missä seuraavan kerran Martikainen nähdään kisalavoilla? Martikainen lähtee Taiwaniin Kaohsiungin World Gamesiin heinäkuun lopussa. Minkälaiset tavoitteet sinulla siellä on? Se on kova kisa, että sieltä jos jonkinlaisen mitalin saisi, niin voisi olla enemmän kuin tyytyväinen.